Sapokan vesipuisto on keidas keskustan tuntumassa. Puistossa vesi, kivi, kasvillisuus sekä valo muodostavat ainutlaatuisen kokonaisuuden. Liettyneestä ja osittain umpeen kasvaneesta lahdesta rakennettiin 1990-luvulla kaikkien ikäryhmien käyttämä viihtyisä oleskelualue. Noin viiden hehtaarin alue on luonnonolosuhteiltaan erittäin vaihteleva. Kuiva ja aurinkoinen etelärinne on rakennetumpi kuin merenpuoleinen varjoon jäävä luonnonläheisempi osa puistoa. Puiston runsaat nimilapuin varustetut istutukset on suunniteltu niin, että niiden kukinta jatkuu läpi kasvukauden. Luonnonkasvillisuuden lisäksi puistoon on istutettu yli 300 kasvilajia ja lajiketta, yli 20 000 koristekasvia ja kymmeniä tuhansia kukkasipuleita. Syksyllä silmää ilahduttaa monipuolisen kasvillisuuden iloinen syysväri. Talvella huurteen ja lumen peittämä kasvillisuus. Puisto toimii myös eräänlaisena kasvilajien ja lajikkeiden koepuutarhana. Saatuja kokemuksia pystytään hyödyntämään muissa puistoissa. Puiston hallitsevin elementti vesi on tuotu esiin monin tavoin. Tasaisena ja rauhallisena vesipintana, puroina, lampina ja massiivisempana vesiputouksena. Esteettisen elämyksen lisäksi vesiputous toimii koko lahden vedenkierto- ja hapetusjärjestelmänä. Merivesi tuodaan 21 metriä korkealle putouskalliolle puolen kilometrin päästä Sapokan Venesataman uloimman aallonmurtajan ulkopuolelta. Sapokan lahteen on istutettu kolmen eri lajin karppeja, jotka omalta osaltaan edistävät ekologisesti lahden puhtaana pysymistä. Suurimmat karpit ovat nykyisin reilusti yli kymmenkiloisia, mutta eivät ole Lahden ainoita jättiläisiä. Lahdelta on koekkalastettu myös yli 10 kiloisia haukia. Kesäisin Sapokan vesipuistossa soi usein muukin kuin soliseva vesi. Sapokan lahteen rakennettu laulusaari Soittokatoksineen on vakiinnuttanut paikkansa kesäkonserttien pitopaikkana. Rakenteiden kiven käytössä on pyritty monipuolisuuden ja kestävyyden lisäksi myös opetuksellisuuteen. Työstettyä tai täysin työstämätöntä kiveä on käytetty monin tavoin. Suurin osa puistossa käytetyistä rakenteista on joko kiviteollisuuden sivukiveä tai uusiokäytössä olevaa luonnonkiveä, kuten purettujen rakennusten sokkelikiviä. Vesipuiston huipulla putouskallion laella Kiviset kotkat vartioivat ympäristöään. Kivipuistossa on nähtävillä yli 30 kotimaisista kivilaaduista työstettyä kaksiosaista kivilintua. Ne esittelevät kiven työstömahdollisuuksia sekä suomalaisen kiven monipuolisuutta ja kauneutta. Illan hämärtyessä Sapokan 100 erikoisvalaisinta tuovat esiin uudenlaisen puiston mielikuvituksellisen satumetsän, jossa valot ja varjot luovat jännittävän tunnelman. On kokemisen arvoista nähdä valaistu puisto sinisenä, kesäyönä tai talvella, kun kasvillisuus on lumipeitteessä. Sapokan vesipuisto on Suomen palkituin viheralue. Ympäristörakentamisen sekä valaistuksen asiantuntijaraadit ovat valinneet puiston parhaaksi valaistus- ja kivityökohteeksi sekä vuoden ympäristörakenteeksi.